jossain on pikkuinen mäki. Siellä asuu teletappiväki. Yksi. Yksi. Kaksi. Kaksi. Kolme. Kolme. Neljä. Neljä. Teletapit. Tiivitaavi, tiivitaavi, hipsu, hipsu, la-la, la-la, pai, teletapi, teletapi, sanovat hei, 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 hei. Iso haavi, iso haavi. Minne teletapit menivät? Yksi. Kaksi. Kolme. Leikitään jotain. Sain idean. Kuka haluaa leikkiä piilosta? Minä. Okei, Lilli, sinä lasket muut piiloon. Valmiina, piiloon! Lasken 10. 1, 2, 3. Tykkään leikkiä piilosta. Missä te ootte? Mä menen piiloon. 8, 9, 10. Täältä tullaan. Hän ei löydä mua.
löydetty. Ei. Tuu etsimään. Löysin. Tulkaa. Hän ei löydä mua. Äiti! Moi, ei! Meidät löydettiin! Löytyi! Ai, sä löysit mun! Hyvä piilopaikka, Jussi! Kaikki löydettiin! Löysit kaikki! Hyvin tehty! Uudestaan! Hei Me leikitään piilosta. Mä menen piiloon. Hän ei löydä mua. Löytyi. Hyvä piilopaikka, Jussi. Eräänä päivänä Teletappimaassa Laalaa katseli kukkia. Laalaa katsoo kukkia. Oi! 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 Laalaa näki punaisia kukkia. Punaisia kukkia. Laalaa näki violetteja kukkia. Violetteja kukkia. Olipa kauniita kukkia. Hei, Laala! Ai. Hei, Tiivitaavi! Tiivitaavi seisoi punaisten kukkien edessä. Hei! Hupsis! Laala ei nähnyt punaisia kukkia. Laala ei näe punaisia kukkia. Joten Laala pyysi Tiivitaavia siirtymään pois tieltä. Ai! Laala pyytää Tiivitaavia siirtymään. Tiivitaavi? Niin? Voitko sinä siirtyä? Anteeksi? Tiivitaavi, voisitko sinä siirtyä? Tiivitaavi siirtyy. kukkia! Mutta sitten Tiivitaavi seisoi violettien kukkien edessä. Ai. Hupsis! Tiivitaavi on violettien kukkien edessä. Upsiis. Laala ei nähnyt violetteja kukkia. Ai! Laala ei näe violetteja kukkia. Joten Laala pyysi Tiivitaavia siirtymään taas pois tieltä. Laala pyytää Tiivitaavia siirtymään taas. Tiivitaavi? Niin? Voitko sinä siirtyä taas uudestaan? Anteeksi? Tiivitaavi? Voisitko sinä siirtyä taas uudestaan? Tiivitaavi siirtyy pois. Kiitos. Mutta nyt Tiivitaavi oli taas punaisten kukkien edessä. Oi! Ai! Ei! Tiivitaavi punaisten kukkien edessä taas! Oi ei, Tiivitaavi! Oi ei! Voi ei, Tiivitaavi! Tiivitaavi siirtyy sinne. Voi ei! Ja tänne. Ai! Tiivitaavi piilotti kukat Laalalta. Tiivitaavi piilotti kukat. Tiivitaavi piilottaa kukat. Ei kukkia! Laala ei näe kukkia! Mutta Laala näki ystävänsä Tiivitaavin. Ai! Hei hei, Laala! Laala näkee Tiivitaavin. Ja Laala pitää Tiivitaavista. Laala pitää Tiivitaavista. Tiivitaavi? Laala! Iso haala!
halli. Iso halli. Iso halli. Iso halli. Iso halli. Teletapit nukkumaan. Teletapit nukkumaan. Hei hei, Tiivitaavi. Hei hei. Hei hei, Hipsu. Hei hei. Hei hei, Laala. Hei hei. Hei hei, Pai. Hei hei, Teletapit. Hei hei. Aurinko laskee mäkien taa. Teletapit menevät nukkumaan. Hei hei.